Perjantaina tehdään Wings-tarjotin ja taiteltuja tortilloja. Vieraana TV-juontaja Ile Uusivuori. Pitkältä ajalta ne reseptit jostain suvusta tullut, niin ne on tosi hyviä. Mä tykkään. Mukana myös vinkki. Voitele paahtoleivät voilla ja levitä päälle sinappia tai pestoa, juustoa sekä kinkkua. Paina leivät kansiksi, paahda vohveliraudalla, leikkaa kolmioiksi ja tarjoile. Mitä tänään syötäisiin perjantai? Perjantaisin 6:30 MTV3:lla.